Aloita teroitus kiinnittämällä saha laipastaan ruuvipenkkiin. Käytä teräketjullesi sopivaa pyöräviilaa sekä viilan ohjainta. Viilan ohjaimessa on merkittynä eri kulmia. Yleensä terä teroitetaan noin 30 asteen kulmaan. Työnnä viilaa itsestäsi poispäin sekä hieman yläviistoon. Viilaa joka toista hammasta noin 5 kertaa tai kunnes et enää tunne jäystettä terässä. Kun leikkuuhampaan pisin osa on alle 4 mm, on aika vaihtaa ketju uuteen. Kun olet viilannut jokaisen saman puolen hampaan, on aika kääntää saha toisinpäin ruuvipenkissä. Toista prosessi lopuille hampaille. Noin joka 5. kerta on hyvä myös viilata terän syvyyden säätö. Aseta tulkki hampaiden välissä olevien nystyröiden päälle ja viilaa lattaviilalla nystyrästä näkyvä osuus pois.